Morjesta kaikille sinne rudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Thor, Love and Thunder. No niin, tässä nyt on ollut semmoinen viimeaikainen epistola liittyen tähän supersankari kautta sarjakuvien vähän tämmöisen tunnetilaan ainakin meikäläisen kohdalla, mitä mä olen nähnyt vähän niin kuin arvostelujen yhteydessä, että onko supersankari kautta sarjakuvaleffat vähän tämmöisiä, miten mä sanoisin, että niitä voi olla mahdollisesti ehkä liikaakin. Ei sillä, että se on hyvä asia, että niitä tehdään ja niitä tulee vuosittain, mutta jotenkin tuntuu, että tämä neljäs vaihe on saanut ihmisiä vähän semmoista olotilaa, että is it too much right now? Koska tässä vaiheessa kuitenkin Marvel eli MCU-elokuvat ovat vaiheessa 4. Ja tämä neljäs vaihe on tosissaan sisältänyt jo muutama elokuvan lisää on tulossa, eli on tulossa Guardians of the Galaxy 3, Ant-Man 3 on tulossa, sitten tosissaan Black Panther, Wakanda Forever, mikä on nähtävästi tulossa ehkä tänä vuonna jo, minun tietääkseni, ja sitten on tulossa vielä pari muuta. Eli kuitenkin tälle nelosvaiheelle on merkattuna 11 elokuvaa, ja yksi näistä tosissaan on myöskin Fantastic Four, joka on tällä hetkellä vähän semmoisessa vaiheessa, että kuka ohjaa sen, ketkä on mukana ja jne jne. Meillä voi olla mahdollinen Thingin näyttelijä. Se on vaan juttu, mikä mä katsoin Cosmic Wonderin videon kautta ja voi sanoa, että ei paha casting, mutta enempää en sano. Mutta suosittelen katsomaan sen videon liittyen aiheeseen, koska meillä on bad casting. Mut kuitenkin tosissaan vuosilta, kun mietitään monen vuosia taaksepäin, niin sarjakuvaleffat ovat olleet niinku tämmöisiä vähän niinku viihdepaukkuja niinku joka vuosi sen jälkeenkin. Ja sanotaan, että siinä 90-luvun vaiheessa oli vähän niinku semmoinen vaihe, että good, I don't know, it's okay, tälle näin. Mutta jostain kumman syystä sitten, kun Disney osti Marvelin ja jne, LucasArtsin ja kaikki, niin rupesin, kun tulee vähän tämmöinen pohja silleen, niin kuin, että sarjakuvaleffostakin voidaan saada jotain irti. Ja mä tulen tässä tekemään erillisen videon aika lailla tässä lähiaikoina, mutta nyt kuitenkin puhutaan Thor Love and Thunder -elokuvasta. Thor on meikäläisen suosikki sankari MCU:n Avengers-joukosta. Kyllä mä tykkään kaikista muistakin, mutta Thorissa on vaan semmoista omanlaista karismaa ja semmoista niinku, että se niinku hahmona muuttuu aika paljon sitten Dark Worldin jälkeen, ja voin sanoa, että ihan välttämättä kaikille on sopeutunut tämmöinen vähän tämmöinen kömpelöhkö versio tästä ukkosen jumalasta, mutta he kuitenkin each of its own, ihmiset tekevät mitä tekevät. Ja mun historia Thor-elokuvien kohdalla on se, että mä tykkään ekasta aika hyvin. Se on ihan hyvin tehty ja siinä on omalla tasolla Kenneth Branaghin tapainen niin kuin lähestymistapa tämmöiseen Shakespeare-mäisen otteeseen. Ja mä tykkään lavastuksesta aika paljon. Se oli niitä ensimmäisiä Marvelin isoimpia elokuvia mun käsitäkseni, tämä Thori. Ja sitten se, että kun päärooliin valittiin suhkut tuntematon Chris Hemsworth, mä olin, okay, this guy's good. Ja loppuun vähän silleen, it's kind of okay, mutta mä kuitenkin loppujen lopuksi nautin elokuvasta aika hyvin. For Dark World, se on asioita, jotka on ihan ok, mutta sitten on vähän semmoinen olo, niin kuin, että there's no fun, ja elokuva on niin kuin vähän semmoinen epätasapainoinen teos mun makuunakin. Mutta sitten, thank you fucking Lordy God. Sorry, swearing. Mä oon suuri Taika Waititin fani, kuten myös Peter Jackson fani, koska kummatkin ovat Uuden-Seelannin asukkaita. Niin siinä vaiheessa, kun Taika Waititin ilmoitettiin Thorin 3. leffa ohjaaksi, mä oon se, yes! Ja
mä olin aivan isossa hypejunassa, kun tää leffa ilmestyi. Menin katsomaan tämän teatteriin, nauroin läpi leffan. Ja sitten katsoin kotona uudestaan ennen tätä Endgame-osuutta. Sama juttu. Katsoin tämän pari päivää sitten ennen tämän leffan näkemistä. Love it every minute. Still one of the best Thor movies in my opinion. Voi olla eri mieltä, totta kai ei se ole ihan kaikille, että kaikki kanssa on samaa mieltä tietenkään olla. No sitten, tämä nelosvaihe tosiaan on ollut hyvin kumpurainen aika monien mieleen. Mulle tämä on ollut ihan ok puoli tällä hetkellä MCU:sta, koska mulle MCU-elokuvat, kuten olen monen kertaa sanonut, että ne ei ole mitään mulle mitään spessuja. Joka elokuvien elokuva, joka tulee vuosittain MCU-maailmasta, niin ne on semmosia karkkipussielokuvia. Tai ihan mikä tahansa niin nimike on. Kunhan vaan se on semmonen, joka on tarpeeksi viihdyttävä. Sen parissa uskaltaa viihtyä itsekin muutenkin. Siinä voi olla hyviä asioita, siinä voi olla huonoakin asioita. Ja sit se on sit semmonen leffa, mikä välttämättä ei tule mahtumaan. Ainakaan meikäläisen top 10, koska mä oon ottanut semmosen kanta-askeleen itseni kanssa tällä hetkellä elokuvien suhteen, että MCU-elokuvat, there's just entertainment, nothing else. Not the biggest movies I've seen, mutta mulla on muutama semmoinen, mikä kuuluu mun, jos vaikka puhutaan top 10 sarjakuvaleffoista, niin siellä on vähintään ainakin kolme MCU-elokuvaa ainakin muuta lähekkellä. Jos yksi ainakin on Guardians of the Galaxy, ja sitten on tämä Thor Ragnarok, ja sitten tämä Avengers Endgame, ainakin tällä hetkellä. Mutta on lista tätä muuttuakin. No tosissaan, heti kun Doctor Strange in the Multiverse of Madness sai oman näkemyksensä, ihmiset oli aika silleen aika split, että niinku silleen, they like it, ja jotkut vaan silleen, oh my god, that's so boring. No, surprises there, what the hell? Kuitenkin sitten, kun Thor Ragnarok ilmoitettiin, ja Love and Thunder ilmoitettiin, ja sitten siihen mukaan saatiin muun muassa Natalie Portman takaisin näyttelemään Jane Foster, ja siinä vaiheessa, kun taikavaltit ojentaa tämän Mjölnirin vasaran tälle Portmanille tuota San Diego Comic Conin lavalla, everybody was like, yay! Et mä en osaa sanoa, oliko kaikkien mielipide silleen, niin kuin, että oh no, vai oliko silleen, yes! Mighty Thor, niin kuin sanoin, koska mä en ole lukenut näitä sarjakuvia ollenkaan. I don't read these comic books. Mä vaan katson nämä leffat ja that's it. Se on vaan mulle sen maku. Ja tosissaan sitten, kun tämäkin nyt vähän tarjasi tämmöisiä pieniä liikkauksia aika paljon, mutta liialtakin, mutta siitäkin oli vähän niin kuin huolissa, että kun Christian Bale ei näyttänyt samalta kuin se sarjakuvaversio The God Butcher, ja mä oon siellä, so. No anyway, sitten kuitenkin ennakkomietteet olivat vähän semmosia, että sieltä löytyy heti semmosia niinku, että niinku, oh no. They didn't have fun with the movie. They just have to go with criticals. Mä olen lukenut myös elokuvan taika-arvostelun. Hyviä perusteluja, sama myöskin filmikalan kohdalta kanssa. Ja mä tykkään kuunnella kaikkia mielipiteitä elokuvista, totta kai, koska se on kuitenkin subjektiivista ja ei ole semmoista mielipidettä, mikä niin kuin ei voisi olla oikea tai väärä. Mutta sitten mä kuuntelin eilen 3C Films, eli Chrisin videon YouTuben kautta, ja mulle paloi hermot totaalisesti. Ei hänen mielipiteensä takia, vaan se, että miten hänestä on tullut hyvin presentaatiokykyinen tyyppi. Että niinku mä en tykkää semmoista arvostelusta, jotka ovat tämmöisiä presentaatiohommia. Double Dosedista Corey Coleman oli sitä mieltä, että hän oli pettynyt elokuvaan. Martin Thomas sanoi, he'll love the movie. Ja mä olin silleen, että okei, no, ne on hyviä mielipiteitä. Mutta mä en tykkää tämmöisestä videosiintymisestä, jossa niinku, tavallaan niinku, niin esiinnytään, vaan niinku, antakaa oikeasti se oikeanlainen mielipide, koska se tuntuu paljon niinku, autenttisemmalta. With that said, mistä Love and Thunder kertoo? Se kertoo siitä, että Thor on vähän matkustellut Guardians of the Galaxyn porukan kanssa niin kuin ympäri avaruutta ja tehnyt pieniä pelastuksia, joskus ihan ok juttujakin muutenkin. Ja siinä sitten samassa sitten taustalla tämmöinen Gore-niminen kaveri on vähän
vähän saanut tämmöistä pientä kostovimmaa ja saanut semmoisen jumalattoman hienon miekan, jolla sitten se surmaa kaikki jumalat maan päältä, koska reasons. Ja hyvä, ehkä reasons kuitenkin ei mikään semmoinen kovin perusteeton syy surmata jumalia, vaan käytännössä katsoin semmoinen, että okei, okay, I know your feelings. Siinä sitten Guardiansi päättää, että ei me tarvita tämmöistä ukkosen jumalaa meidän porukassa, kun meillä on oma perhekin tässä näin, niin jätetään kaveri vaan tuohon planeettaan ja no niin, vaikka jees, ei muuta kuin siinä. Sitten vaan leffan yhteydessä selviää, että Jane Fosterilla on syöpä, joka sitten hän taltuttaa nappaamalla tämän Mjörnin vasaran itselleen, ja sitten sanotaan näin, että tässä vaiheessa elokuvan keskiössä on tämmöinen osuus, että Thor kasaa tämmöisen, lähtee kasamaan isoa armeijaa tätä Core the God Butcher-hahmoa vastaan. Mullakin on tästä elokuvasta muutamia pieniä kreppejä, mutta kuitenkin mä viihdyin tämän leffan parissa aivan valtavasti. Tämä oli kaikkien puolin semmoinen MCU-leffa-kokemus, minkä mä halusinkin kokea ihan vain sen takia, koska ei taikavoitin takia, vaan se, että miten niin kun, mä tykkään tämmöisistä vähän lennokkaimmista MCU-elokuvista. Mä tykkään myöskin muistakin, mutta on kuitenkin a few exceptions. Mutta I just love to have fun with these movies. Ja Thor Love and Thunder ei tarjonnut niin paljon yllätyksiä kuin mä olisin odottaa, mutta siellä kuitenkin oli alkupäässä semmoisia cameo-kasvoja, mikä on silleen, että I see that it was him. Sitten kun tämä yksi cameo, joka näyttelee helaamaan, tuli aika paljon sille ennakkotiedossa, että okei, okay, it was her. Eli no spoilers of course tässä videossa. No. Mutta sitten se, että kun tämä kaari menee sitten siihen, että Jane Foster tulee uusin Thor. Mä olin vähän silleen, niin kuin, miten tämä toimii, tämä hahmo tässä elokuvan maailmassa, koska mä en tosissaan lukenut yhtäkään sarjakuvaa tai tarinaan liittyen Jane Fosterin Mighty Thor-versio, mutta mun mielestä Natalie Portman perässä on helvetin hyvin oikeastaan roolissa. Hän toi hyvää huumoria mukaan, hänellä oli hyvä niin ajatus myöskin draaman suhteen, ja mä vaan niin kuin, nautin siitä, miten niin kuin, hänen ja Chris Hemsworthin kemia taas pelasi niin hyvin yhteen. Kuten taas Chris Hemsworthin liittyen, hän jätkä on oikeasti pistänyt itse semmoista massaa, että hyvä, että mahtuisi ovistakin sisään omassa talossakaan. Elikkä kaikin puolin tämä on semmoinen samanlainen Thori kuin Ragnarokissa, mutta vähän semmoinen madaltuneempi versio. Ja mä tykkäsin myöskin siitä, miten Hemsworth pystyi niin kuin, tuomaan semmoista hyvää omaa raaman kaartakin mukaan näihin tiettyihin kohtauksiin. Taika Waititi on takaisin palannut Korkin rooliin, niin mä tykkään Korkista. Se on semmoinen hyvin leppoisa ja hupsukka hahmo, joka on oikeasti niin kuin vaan semmoinen vähän niin kuin semmoinen hölmökivi-hahmo niin sanotusti. Ja mä tykkään siitä, miten se toimii osittain vähän niin kuin kertaan tämän elokuvan suhteen. No sitten kun puhutaan näistä muista erilaisista hahmoista, niin mä oon ruvennut tykkäämään ihan hirveästi Tessa Thompsonin Valkyriasta. En tiedä mistä se johtuu, mutta heti kun mä näin ekan kerran Greedin ja sitten muun muassa tämän Sorry to Bother You-elokuvan, mä oon oikeasti niin tykästynyt tähän naisnäyttelijään, että mä oikeasti toivon, että Valkyria saa jonkinlaisen oman spin-offin tai lisää tarinaa tämänkin hahmon kaaren, koska mä oikeasti tykkään tämän hahmon asenteesta ja siitä, mitä hän näkee maailmaa, mutta myöskin se, että she likes to drink. ja sitten, mitä mä voisin sanoa? No okei, okay, kaksi näyttelijää, mikä tosissaan kaikki niin varmaan haluaisi nähdä tässä leffassa enintään, ihan pelkästään sen takia, että ne paljastettiin myöskin trailerin suhteen, niin Christian Bale ja Russell Crowe. Ensimmäisenä mä Russell Crowein, koska mä olen etää Baleista. Russell Crowe on tässä aivan mielettömän hyvä. Se, että kun hän näyttelee itse Zeusia, herra ukkosen jumalaa, tai sitä suurta ukkosen jumalaa, tai sitä tunnettua hänestä verran, niin tämä on hyvä semmoinen oma erilainen versio siitä hahmosta. Ja mä itse mietin, että miten tämä hahmo tähän tarinaan jollakin tavalla voisi liittäytyä, mutta mä tykkäsin siitä, miten se kääntyy vähän niin kuin toiseen suuntaan, koska Thor fanittaa Zeusia. No varmaan sen lukee koskaan, no, you know, Russell Crowe.
mä oikeasti haluaisin, että... No, mitä mä sanoisin tämän näin erikoisesti, mutta... Mä olisin saanut nähdä enemmän yllätyksiä siellä ikuisuuden kaupungissa, mikä tässä paikalla. Mä olisin saanut nähdä siellä lisää yllätyksiä, mutta me ehkä saadaan jossakin vaiheessa ne tietoon Deleted Scenes kautta. Mut sitten, kyllä kyllä, my main man, one of my favorite actors in top 10 list, Christian Bale. Christian Balein näkeminen ekan kerran, kun mä näin sen Batmanin roolissa, mä olin, että tää kaveri ei sovi mulle yhtään Batmanin näyttelijäksi. Katon uudestaan leffan, I was wrong, this guy was perfect Bruce Wayne. Batman, okei. Okay. Mut sitten kuitenkin rupeaa katsoa muita roolia, mitä Bale on tehnyt, ja oikeasti tämä kaveri on hyvin versatile actor. Mut siinä vaiheessa, kun hän ilmoitettiin tähän leffaan, mä olin silleen, että Christian Bale Marvel-leffassa? I don't know. Koska mä olin aika ollut silleen, että could he work in a MCU movie? Ja sitten mä kuulin tästä hahmosta, Gordon God Butcher. Ja mä luin vähän niin tietoa sille täältä, että no toki of course Wikipedia ja vähän myös muutakin päin, ja kun luen kaskantoon kanssa videoita, niin mä olin silleen, että this guy looks very intimidating. Ja sitten tosissaan tuli hirveältä nillitistä tosissaan siitä, että se ei näy saman takia sarjakuvissa. No ei tietenkään, koska jos tämmöinen samanaikainen kuin Voldemortin kaveri näkyy MCU-leffassa, se olisi kyllä niin kuin plain. Ja mä olin silleen, että okay, yes, good. No, no, there's going to be a nose with this guy. Thank you. Oh boy. Leffa alkaa Gore the God Butcher, eli Goren vähän niin kuin tässä omassa pienessä historiassa alkupäässä, mitä hän on tapahtunut. Ja ne kohtaukset oli mun mielestä aika hyviä, hyvä niin alkupohjustus tälle hahmolle, mutta siinä vaiheessa, kun se saa sen mustan miekan itselleen käteensä, ja kun se lähtee se tekee sen oman pienen jobinsa Asgardia kohtaan, mä en kerro enempää, mutta se yksi kohtaus eräs tilanteessa, en kerro mikä se oli, I was scared shitless oikeasti. Mä olin aivan ihan jaskat päykkänä oikeasti siinä kohtauksessa. Mä oon niinku, damn! En tiedä, tuliko se silmistä vai sen puhetta vasta vai käytöksestä, miten se käyttäytyi niitä kohteita vastaan, vaan se, this guy was intimidating as hell. Ja mäkin voin olla samaa mieltä, että mä olin vähän pettynyt siitä, että sitä hahmoa näkyy vähemmän tässä elokuvassa, mutta anyway, it's a very impressive casting. I mean, Christian Bale, can he do wrong? Sometimes. Mitäs muuta? No okei, okay, no sitten tässä on kuitenkin löytyy sitä komiikan, sitä semmoista niin kuin, että mä niin oikeasti mä en ymmärrä tätä, just Three C-filmsin kohdalla mulla meni oikeasti vähän niin palo niin käpyyn siihen, että it's too funny! I mean, is it, there has to be emotional scenes to be connected. I get it that. Mut mä oon vaan sellainen tyyppi, että mä en välitä siitä, että mä en saa mitään tunne sille, että hahmoihin, koska nää on kuitenkin sarjakuvaleffoja. Ja MCU-leffat saattaa sun tehdä semmosen pienen niin pohjistuksen tai alustuksen, että you know, there has to be some kind of attachments. Mä itkin lopussa ainakin pari kertaa, koska ne oli hienoja hetkiä. Hienoja hetkiä, there were sad moments. Mutta niin hienosti, hienosti kuvattu kuitenkin. Eli, so, there you go. Mutta mä en halunnut semmoista niin leffaa, missä niin kuin, mä olisin vaan niin vollottanut oikeasti, vaan niin kuin, mä halusin oikeasti viihtyä leffan parissa, ennen kuin oikeasti mennään niihin. You know, the moments when you have to just cry. Ja... Mutta tosiaan nämä tunnepuolessa hetki tässä elokuvassa, niin... Taika Waititi on tehnyt yhden leffan aikoinaan, joka nimi oli Eagle vs. Shark. Kaikki välttämättä tätä leffaa tiedä. Tätä ei löydy oikeasti mistään muuta varmaan kuin jostain hyvin hyvällä tuurilla jostakin verkkokaupassa tai tämmöisestä paikasta, mistä voi oikeasti ostaa elokuvia. Mutta tätä ei löydy tyyliin niin mistään suoratoistosta, saatikka mistään muualta. Jos oikeasti ette ole nähnyt aikaisemmin tätä elokuvaa, eli Eagle vs. Shark, se oikeasti antaa niin vähän semmoisen osviitan, miten Taika Waititi näkee romanttisen komedian. Se on oikeasti tosi outo elokuva, mutta se on ensimmäinen elokuva, mikä oikeasti meikäläinen sai suorastaan nauttimaan Waititin tyylistä. Sama homma myöskin What We Do in the Shadows, and Jojo Rabbit, Hunt for Wilderpool, ja of course, mikä se yksi leffa oli vielä, oliko vielä muita leffa, mitä hän ohjasi, mutta anyway kuitenkin, niin Waititi on semmoinen ohjaaja, joka, ja niin kuin semmoinen tekijä, joka niin kuin oikeastaan
haluaa tuoda sen kierroman huumoreensa esille näissä elokuvissa. Haluaa tietysti tehdä näistä elokuvista niin semmoisia tarpeellisesti hauskaa, niin kun, että sieltä ei löydy semmoista tiettyä semmoista niin kun, synkkää puolta. Kun mietitään oikeasti Thor Ragnarokia, se on oikeasti ihan puhtaista, puhdasta skifikomediaa hyvällä fiilispohjalla. Ja seuraava leffasta oli Avengers Infinity War, se tuli Endgame, ja siinä, niin kun, siinä vaiheessa voidaan sanoa, että they wanted to make a fun movie before the dark times. Ja sitten siinä vaiheessa, kun tämä leffa ilmoitettiin, mä olin heti semmoisella niin kun, pienellä niin kun semmoisella varpailla asennolla, että on pakko olla semmoinen, melkein semmoinen tapa niin kuin Ragnarok, mutta tässä oikeasti pitää olla semmoista niin kuin vähän omaa uuttakin mukana. Ja sitä omaa uutta löytyy tiettyjen hahmojen kohdalla ja asioiden kohdalla. Joo, mä oon itsekin vähän miettinyt, minkä takia nämä aikaisemmat tai niin kuin nämä nykyiset leffat niin kuin MCU-leffoista on suhteellisen niin kuin lyhyitä, koska oikeasti niin kuin, tämä Doctor Strange Multiverse of Madness päälle parin tunnin leffa ja myöskin tämä parin tunnin leffa. Ja mua se ei sinänsä oikeastaan haittaa, koska mä oon tottunut katsomaan vähän pidempiäkin leffoja tietenkin. Mutta mä oon vähän pettynyt, että minkä takia nämä lyhyitä lyhkeessä. Eli varmaan sen takia, että saattaa olla vähän silleen valittavia, että koska there's no emotional connect and it's going to be too funny movie. Mä ymmärrän niitä, jotka antaa perustella elokuvista, mutta mä en tykkää sitä, kun niistä vaan nillitetään. Ja mua oikeastaan rupeaa kyrsämään tämä nykyinen nillitys, kun laupeaa kohtaan. Miksi sä vaan ihmiset vaan voi istua siihen persisien penkkiin ja enjoy the movie? Jos on kriitikko, heidän kohdalla mä ymmärrän asian kuitenkin, koska mä kunnioitan heitä. Mutta mä en pysty kunnioittamaan niitä kriitikoita tai semmoisia, jotka katsoo elokuvia, vaan sen takia, koska ne haluaa löytää sieltä jotakin valitettavaa. Ja semmoisesta mä en tykkää oikeastaan, suoraan sanottuna. With that said, Thor Love and Thunderin liittyen, puhutaan sen komiikasta, niin vähän saman tapasta kuin Ragnarokissa, mutta siinä mielessä kuitenkin, että sieltä löytyy, tästä oikeasti löytyy paljon kaikille 30 sekunnin aikana vitsi. Ja mä veikkaan, että ei kaikille välttämättä nämä vitsit ole tullut kertaakaan, mutta mä oon oikeasti sellainen tyyppi, joka suosittaa rakastaa komediaa. Mä haluaisin kylpeä komediassakin oikeasti. Nämä vuohet, eli Tooth Grinder ja Tooth Gnasher, nämä, mitkä tämä Thor saa näiltä sinisen ahmojen planeetan asukkaita. Love those characters. Etenkin yhdessä kohtaa, kun ne törmää yhteen planeettaan, niin kuuluu I'll laugh my ass. ja sitten mä tykkäsin siitä, miten Guardiansiakin oli hyvä silleen kuin omaa tarpeellisella ajalla. Ne oli semmosia, they're just niin kuin muuta vaan mukana leffa aikana. Ja mä oikeasti odotankin kolmatta osaa, koska I really trust James Gunn's vision and that movie, because it's gonna be epic. Ja sitten sekin, että miten tämä komikan pohja tässä leffassa perustuu siihen, miten taikapointi, tosissaan mun mielestä oli ihan parasta sapantoman komediaa, saatikka raamaa samaan välimaastoon, mutta se on kuitenkin hänen tyylinsä niin kuin ilmaista vähän niin kuin omaa tavallaan erilaista näkemystä niin kuin liittyen sarjakuvaleffaan, koska kuitenkin mietitään sitä, että taikapointi teki ensin näitä, ennen näitä elokuvia teki vähän semmoisen kevyehköjä elokuvia, mutta kuitenkin jostain kumman syystä niin huomasi semmoisen puoleen näistä tässä hänen ohjauksessa, että niin kuin tämä kaveri pystyy varmaan tekemään vähän jotain isompaakin. Ja siinä vaiheessa, kun sä päädyt sen MCU-talliin ja sä teet jonkun elokuvan niille, ja totta kai sun työstä voidaan tykätä, jos se kuitenkin myös tuottaa sitä rahaa tietenkin. Mutta mulle se on ihan se sama, joka ohjaa niin kuin tulevia elokuvia. Kuhaa vaan se on hyvin viihtyvän näköinen ja semmoinen, mistä mä voisin nauttiakin. Mutta Taika Waititi on mulle semmoinen MCU-ohjaaja, joka oikeasti Russon veljesten ja Peyton Reedin ja olisiko vaikkapa no kuitenkin niiden niinku rinnalla tekee semmoisia niinku oikeasti semmoisia kunnon tuntuvilta MCU-elokuvilta. Ja of course James Gunn. Et niinku että se semmoinen niinku tietty Waititin huumoritaju oikeasti on enemmän sitä semmoista fast comedy. Ja sitten se niinku bildaa sitä raamaa semmoisen niinku ihan pieneen muottiin ja tykkää kertoa sitä. Mutta tuo siihen vähän niinku sprinkle of humor ja sitten se niinku vähän tavallaan luo sit semmoista vähän niinku
vähän niin kuin maanläheisempää ja niin kuin part real realistic. Mutta se, mistä mä niin kuin en vaan voi ymmärtää, miten nämä, kuinka arvostan näitä elokuvia, niin ne vaan niin kuin tuntuu niin kuin etsivään niitä probleemia sieltä täältä. Ja mä ymmärrän sen jutun. Ei se ole kaikille, kaikki elokuvat ei ole sopivia, mutta ei niitä kuitenkaan ole pakko katsoakaan. Että niin kuin en mäkään näitä leffoja me katsoa sen takia, koska mä haluan nähdä sen vaan. Mä haluaisin nähdä sen elokuvan. Vaan niin kuin periaatteessa vaan se, että mä tykkään katsoa elokuvia. Ja mä tykkään vihdoin niiden parissa, jos ne oikeasti on hyviä. Mutta mä harvoin olen semmoinen tyyppi, joka yhden pikkuasian kanssa on silleen, että almost had it. Et mä en ole semmoinen tyyppi. Mä haluan vaan nauttia elokuvista. Ja okei, mä oon kohta 35. Ja niin paljon kuin mä oon kattonut elokuvia elämäni varrella, aina löytyy semmoinen, aikoinaan kun mä käytin termistöä 5-5, se on nykyään mulle, että aina kun mä use, koska mulla se on simppelimpää käyttää tätä IMDb-arvostikkoa. Ja tässä vaiheessa Thor Love and Thunder saa 8.79, mitä mä annan tälle, mä katson jossakin vaiheessa välikautta tähän videon todellisen arvosanaan, mutta kuitenkin sinne suuntaan. Eli mä en tosissaan odottanut mitään semmoista leffaa, mikä niinku olisi ollut samalla kaltainen kuin Ragnarok, vaan enemmän semmoinen oikeanlainen uusi tarina. Ja mä veikkaan, että tästä leffasta löytyy varmaan tuhansia erilaisia kohtauksia, mikä oikeasti piti leikata tämän pituuden takia. Ja mä oikeasti rukoilen, että tämä versio voisi tulla vähintään ainakin Disney Plussaankin noin muutaman viikon päästä. Mä tykkäsin soundtrackista. Vaikka mä en ole mikään suurin Guns N' Roses-fani, mä tykkäsin kuitenkin siitä, miten tämä leffa otti mukaan näitä Needle-droppeja tähän, muun muassa Abbaakin, mä olin, oh my god, that's so interesting. Mutta se, millä kappalaa tää leffa alkoi, mä olin silleen, että oh my god, how? Ja sit se, että niin kun, miten Taika Waititi oikeesti nauttii pitävän niin elokuvan liikkeessä, ja siinä vaiheessa, kun tulee semmoisia niin hiljaisia hetkiä, niin se pystyy niin kun, niitä silleen niin tasapainottamaan niin omalla tyylillään. Se ei tee semmoista, että nämä on mitään high-drama-elokuvia. Nämä on semmoisia, nämä on sarjakuva-leffoja. Sarjakuva-leffossa voi olla tunteita, surua, itkua, naurua, kauhua, whatever. Mutta mä vaan näen nämä sarjakuva-leffoja. Ei nämä ole mitään high-art-drama, vähän niin kuin A2-elokuva tai muut tämmöiset suuren studion a big drama movies, mikä on silleen the big letters. Wow! Vaan nämä on tämmöisiä, että let's just have fun. Ja mä oikeasti nautin tämän leffan parissa olemisesta. Ja totta kai perus MCU-tyyliin tässäkin on kaksi post-credit-sekvenssia. Ensimmäinen, boy, can't wait. Ja toinen osuus, man, hit me in the heart. Mutta se tosissaan, että tää oli neljäs soolohahmon elokuva MCU:sta. Meillä on ollut Iron Man 1-3, meillä on ollut omassa myös Black Widow, Captain America, meillä on ollut Winter Soldier, First Avenger ja Civil War, technically. Ja sitten meillä on muun muassa ollut toi Ant-Man, Kartta 2, ja sitten joo, ja sitten tosissaan Thor on saanut neljännen seikkailun. Ja kuitenkin tuolla Thorilla on semmoinen enemmän semmoinen niin kuin läheisempi niin connection niin kuin vähän niin kuin varmaan faneille. Ja mä itse odotan tosissaan mielenkiinnolla, mitä ne tekevät tämän viidennen osan suhteen. Sitten jos se on tekemässä sitä, niin mihin se on menossa. Ja mä vähän veikkaan, tämä on vaan mun oma pieni peikkaus, mutta musta tuntuu, että ihan kaikki eivät tyytyväisiä tämän leffan loppuun. Ei siihen, missä tämä loppujutskat, niin kuin tämä taistelu, tämä tapahtuu, vaan se, että miten tämä leffa itsessään päättyy. Ja mä veikkaan, että osa faneista saattaa olla silleen, että that's not the Thor I wanna see. Mutta mä olin silleen, että okay, that's actually interesting, new look for Thor. Ja se, että miten mä en tosissaankaan halua enempää, tai aika vaitin, että Jorma jynkyttää sen enempää, mutta kuitenkin mä tykkään tämän herran visioista elokuvien suhteen. Se on niin, siinä vaiheessa, kun mä näin ensimmäistä kertaa
Ego versus Sharkin. Mä oikeasti, niin kuin, että mikä tämä leffa oikeasti on, kuka tämä tekijä on. Ja sitten kun mä tosissaan lähdin niin kuin etsimään tietoa tästä ohjaajasta, mä olin se, että kuka on Taika Waititi, never heard this guy. Ja sitten tuli katsottua What We Do in the Shadows, one of my favorite comedies of the 2000s. Ja sitten niin kuin, tuli katsottua tämä Hunt for Wilder People, nice. Ja sitten totta kai Jojo Rabbit, mikä löytyi Disney Plusan kautta, absolutely like this movie. Mutta se, että kun tosissaan hän saa niinku tämmöisen tarjouksen tehdä näinkin ison elokuvan urallaan, oikeasti kertoo sen, että this guy has a vision. Mutta se enempää hänen Jorman jynkyyttämisestä, mä tykkäsin tästä elokuvasta tosi paljon. Totta kai mielipiteitä saa olla kaikilla, ei se kuitenkaan sitä maailmaa kaadata, kuka ei tykkää sen, kuka ei, kuka tykkää, niin se jene, vaan makuasioita kuitenkin nämä ovat. Eli jos on eri mieltä mun kanssa, niin saa olla, ei se mua mitenkään meikäläisen palleeseen enempää kutita kuin vaan. Jos ei vaan niitä liikaa kutita kuitenkaan. Mutta silti kuitenkin, tämä oli mun mielipide tästä elokuvasta. Mitkä on sun mietteä Thor Love and Thunder elokuvasta? Oliko hyvää keskinkertainen, vaan oikein semmonen, että man, I didn't care. Ja tota noin niin, mikä on sun suosikki Taika Waititi elokuva outside of Marvel movies? Ja ei mulla sen kummosempia. Me näemme sitten huomenna. Muistellaan James Gunnia piina-elokuvan muodossa ja sitten pyhänä sitten vähän puhutaan erinäisesti näistä sarkoleffa-asioista vähän niin kuin tarkemmin. Jotenka ei mulla muuta kuin että love this movie ja see ya.